Heipä hei arvoisa videon katselija. Aiheena olisi tässä tämänkertaisessa pölöttelyvideossa Linuxi jälleen kerran. Viime kerrallahan mä puhuin siitä, että tuo uusin Ubuntu on varsin mielenkiintoinen ja suosittelinkin sitä jopa. Ja suosittelen edelleenkin, mutta nyt mä haluaisin keskittyä puhumaan distrojen, siis Linux-jakeluiden asennusohjelmista. Niissä nykyään on tällä hetkellä oikeastaan kaksi kilpailevaa sovellusta, jotka asentaa sen käyttöjärjestelmän siihen sun tietokoneeseen. Ja mua ärsyttää henkilökohtaisesti niissä niiden yksinkertaisuus, koska silloin joskus muinoin, ajatellaan vaikka joku Red Hat, Vitonen, 6.2, mitä mä oon nyt noita käyttänyt aikoinaan, 6.0 oli aika hyvä, Red Hat, niin siihen aikaan se asennusohjelma kysyi sulta toimintokohtaisesti, millä ohjelmalla sä haluat jonkun toiminnon toteuttaa, mikä on sun oletuseditori, mikä on sun virtuaaliterminaali tai joku tällainen. Siis se kysyi kaikesta, se kysyi ihan kaikesta. Siellä oli puuttaukselle ihan oma, tai puut managerille oli omat, niin kuin, että haluatko sä käyttää Liloa, haluatko sä käyttää jotain grupin alkuversioita tai mitä näitä oli. Siihen aikaan mä en edes muista, mutta siis joka tapauksessa nykyään sulta ei enää kysytä näitä. Nykyään siellä on valmis tämmöinen image, joka vaan niinku tavallaan niinku levykuva, joka sitten syötetään sille sun tietokoneelle. Ja siellä on sitten niinku kaikki ajateltu sun puolesta. Ja mun mielestä tämä ei ole ehkä kaikista paras vaihtoehto siihen, miten tämän asennuksen voisi tehdä. Joo, ei sen ehkä tarvitsisi olla niin monipuolinen kuin se oli aikaisemmin, just esimerkiksi nämä editorit ynnä muuta. No ehkä editorivaiheessa joo, mutta sitten just niin kuin nämä vähän teknisemmät jutut, niin ne voi olla sellaisia, mitkä on niin kuin ajateltu sun puolesta. Ja sitten sä voit itse, jos sä osaat, niin, ja jos sä tommosia juttuja haluat muutella, niin sä osaat sen tehdä itse. Mutta silleen niin kuin justiin, että käyttäjältä on nyt viety se valinnan mahdollisuus. Ja tämä ei ole hyvä esimerkiksi siinä, kun mä ajattelen yleensä tietotekniikassa sillä tavalla, että kaikki on niin kuin aika pitkälle tasapuolista, varsinkin niin kuin sovelluksissa. Mä en halua lähteä välttämättä sanomaan pelkästään jostain sovelluksesta, että käytä tota. Vaan mä tykkään siitä ajatuksesta, että se käyttäjä löytää sille, niin kuin, se löytää sen omansa. Ja mä voin antaa jonkunnäköisiä suosituksia, mutta mä en niin kuin lähde niin kuin puskemaan jotain tiettyä juttua. Ja nyt itse asiassa melkein kaikki distrot on sellaisia, että niissä on sulle valmiiksi kaikki. Sä et vaan niin kuin enää, sulle ei anneta mahdollisuutta muuttaa siinä asennusvaiheessa mitään. Vaan siis kaikki tulee sinne, sit siellä on ylimääräistä taukkaa ihan älyttömästi. Esimerkiksi kun mä asennan jonkun Ubuntun, Neonin, siis minkä tahansa, mikä perustuu näihin Debian pohjaiset, niin mun pitää siis tehdä ihan älyttömästi töitä sen jälkeen, kun se on asennettu sinne, koska siellä on kaiken maailman LibreOfficeita, siellä on niin paljon turhaa tauhkaa, ja mun pitää ne kaikki poistaa, ne kaikki asennetut ohjelmat melkein pitää poistaa. Mutta sittenhän nyt voi joku sanoa siellä, että hei, sinnehän tehtiin se muutos, että Ubuntussa nykyään on se, että tee vain vähimmäisasennus. Joo, mutta se ei korjaa tätä ongelmaa. Se ei korjaa sitä, koska se tekee joo nyt sillä tavalla, että nyt sun täytyy asentaa kaikki itse sitten jälkikäteen. Poistatko sä jälkikäteen vai asennatko jälkikäteen? Minkä takia meidän asennusohjelmissa, distroissa ei voi olla sitä, että ruksitaan vaikka sitten, että jos tykätään käyttää hiirtää, niin ruksitaan sitten sieltä niitä haluttuja ohjelmia, mitä halutaan asentaa, eikä sillä tavalla, että se asentaa automaattisesti ihan kaiken. Ja nämä kaikki kalamaarisit ja onko se Ubiqui vai joku tämän tyylinen, se on mikä on Ubuntussa just käytössä. Ne on hyvin samankaltaisia sovelluksia ja tosiaan, sanoinko mä jo tuossa, että niitä on niinku tavallaan kaksi, että se on tämä Ubi joku ja sitten on tämä kalamaaris. Ja mä en ymmärrä, minkä takia siinä on edes minkäänlaista kilpailua, että miksi niitä on kaksi, koska ne tekee kummatkin tekee täysin saman asian.
se yksinkertaistaa sitä asennusta niin paljon, että käyttäjältä ei kysytä mitään muuta kuin osiointi ja nimi, että voidaan luoda käyttäjä sen perusteella. Salasana ehkä. Ruuttaus on viety kokonaan pois, siis ruuttitunnusta ei enää tehdä, ei edes kysytä sitä, haluatko sitä. Vaan kysytään vaan se, että haluatko, että tällä peruskäyttäjällä voi olla myös ylläpito-oikeudet. Se on jotenkin, niin kuin, tämä on mennyt niin hölmöksi tavallaan, että kun yhdessä vaiheessa haukuttiin juurikin sitä, mä vähän veikkaan, että tämä tulee sieltä, että haukuttiin sitä, että Linux on tota noin niin liian monimutkainen. Varsinkin sen asentaminen on vaikeaa. Ja mä muistan, kun sitä haukuttiin erityisesti Debiania, haukuttiin, niin kuin, että se on ihan liian vaikea. Ja nythän meillä on joku Arts, mikä on sitten niinku semmoinen vaikea, että et tota, siinähän ei ole asennusohjelmaa ollenkaan, mutta siinä tehdään sitten kaikki itse. Mutta se on sitten taas myös semmoinen ääripää, että jos ajatellaan, että meillä on nyt kaksi ääripäätä. Mutta tosiaan, niin, mihin mä nyt jäin? Niin siihen, että Linux on niinku hirveän vaikea asentaa. No sitten siihen tuli nämä Kalmarisit ja muut tota, asennusohjelmat, jotka tosiaan niin kuin meni siihen sitten, että siellä on vaan valmis image ja sitten se vaan kopioidaan kokonaisuudessaan sille osiolle, jonka sä oot määritellyt. Mutta siellä ei niin kuin ole tosiaan enää sitä valintaa niille sovelluksille, mitä sä haluat. Ja tämä on mun mielestä niin kuin, että joo, se ratkaisi sen ongelman kyllä, että valituksethan loppu siihen, mutta sitten on justiin tämä, että nyt siellä on sitten käyttäjiä, siis ne ei tiedä niinku mitään sovelluksia. Et nyt me ollaan siinä tilanteessa, että siellä on käyttäjiä, jotka ei tiedä sitä, että on vaihtoehtoja. Ja Linuxhan on aina pohjannut useimmiten siihen, että tämä on käyttöjärjestelmä, joka antaa sulle vaihtoehtoja. Meillä on hienot pakettimanagerit, mistä me saadaan ladattua sovelluksia, ja ne on niin kuin tehty yksin sille distrolle tai sille jakeluperheelle. Mutta sitten niin kuin, miksi kukaan, että jos G-edit on tehty esimerkiksi nyt esimerkiksi Ubuntussa, niin se on sun oletusmuistiosovellus, niin se sitten on. Siellä ei sitten ole muita, ei sinne tarvi asentaa muita. Vaikka olisi vaikka kuinka paljon huomattavasti parempiakin editoreita, tekstieditoreita siellä, mutta se nyt on vaan, koska G-editti on, niin se on G-editti, ja ei mainosteta missään, että haluaisitko miettiä jotain muuta vaihtoehtoa. Ja tämä on aika jännä, että jossain Microsoft Windowsissa tehdään tätä samaa. Mä muistan, siis oikeastaan tähän lähettiin joku Windows meessä, Millenniumissa lähettiin tälle linjalle, että asennusohjelma ei kysynyt enää mitään. Ja suunnilleen siinä vaiheessahan tuli sitten myös Ubuntu, ja Ubuntu teki kanssa sitten tämän, että ei kysytä oikein mitään, että sinne vaan kaikki, ja siellä oli sitten ne, mitä siellä oli, eikä yhtään se enempää. Vaikka pakettimanagerit tietenkin oli käytössä, ja sovelluskaupat, niin kuin sitä esiteltiin heti, kun sä olit asentanut sen, niin se kyllä niin kuin iski sen sulle ruudulle, että asennat täältä lisää sovelluksia, mutta Ei se korjaa sitä, että nyt sulla on sitten siellä koneessa niin kuin 10 eri muistiota sen takia, kun sä halusit vaan erilaisen editorin. Tämä on niin kuin aika ilkeätä. Mä oon puhunut tästä ennenkin, niin kuin, että mä en pidä siitä, että sovelluksia tehdään liian yksinkertaisiksi. Niin kuin, mä haluun ne valikot sinne. Mä haluun päättää itse, miten se sovellus, tai mä haluun muokata siitä sovelluksesta sellaisen, että minä, se on mulle hyvä. Eli sovelluskehittäjät, jotka sen on tehneet, sen jonkun sovelluksen, niin ne voi jättää ne optiot sinne. Siellä ei tarvita mitään analytiikkaa siitä, että jaa, no mites näistä käyttää eniten. Ja ne, mitä käyttää eniten, voidaan jättää toimintoja, mutta sitten taas näitä, mitä ei juurikaan kukaan käytä, niin me voidaan ottaa ne seurausversiosta pois, koska analytiikka. Ja analytiikkahan ei kerro kaikkia. Ensinnäkin ne ihmiset yleensä, jotka lähettää sitä analytiikkaa, niin ne on näitä, jotka käyttää vain niitä perusominaisuuksia, koska se analytiikka yleensä on päällä kaiken lisäksi. Mutta sitten taas, no mä kerron siinä edellisessä virossa, mutta mä kerron nytkin, tai siis siinä
mistä mä valitin tästä asiasta, niin sitten taas ne, jotka käyttää niitä monipuolisempia ominaisuuksia, niin ne haluaa yleensä kytkeä myöskin kaikki seurannat pois, kun ne on niitä tehokäyttäjiä, ja ne ei halua kertoa kenellekään yhtään mitään siitä, että miten ne käyttää konetta. Että niin kuin, tässä on selkeä ristiriita. Niin nyt kun me ollaan tällaisessa vaiheessa, että kun sä asennat käyttöjärjestelmän, niin se on vaan semmoista odottelua ja sulta ei kysytä mitään, niin tää on ihan sama tilanne. Ajatellaan Debiani. Debianissa oli kauan tekstipohjainen, on vieläkin tietenkin tekstipohjainen asennusohjelma. Ja se on nyt tosi hyvä. Mutta joku pari kolme versioa sitten, niin ne poisti sieltä ihan älyttömästi näitä kyselyitä. Koska Debianissakin oli kauan, tähän pitääkin mennä niin kuin mä sanoin sitä, että ne rupes haukkumaan joskus aikoinaan sitä, että varsinkin Debian on hirveän vaikea asentaa. Mutta Debianissahan oli se tekstipohjainen todella helppo, ihan niin kuin Red Hatissakin. Ja sitten siellä vaan oli listaus siitä, että mitä sovelluksia sä haluat, niin tämä tunnettiin sitten niin kuin joidenkin käyttäjien parissa niin jo jokseenkin vaikeana. Mutta siis siinä unohdettiin tosiaan justiin se, että sulle annetaan nyt vaihtoehtoja, minkälaiseksi sä haluat sen sun järjestelmän. Siellä kerrotaan siitä sovelluksesta, sulla on lista siitä, että justiin vaikka editoreista, että tässä on nyt vaikka 5 vaihtoehtoa tarjolla, että valitsen näistä, minkä sä haluat oletuksena. Sä voit myöskin asentaa ne kaikki, jos haluat. Ruksi voidaan laittaa joka ikiseen niistä, että ne on kaikki sit siellä. Ja Debianista tämä ominaisuus otettiin pois sitten jo hirveän montaa vuotta. No, Debianin päivityssyklillä niin varmaan jo joku 5-6 vuotta. Mutta siellä oli siis nämä valinnat pitkään, tosi kauan. Ja nyt se on sitä sitten, että se kysyy pelkästään sitä, että vielä voi vähän valita, joo, mutta se kysyy lähinnä sitä, että millä työpöydällä sä haluat ajaa tätä, että tuleeko sinne Gnome, KDE, XFCE ja sitten siinä oli kai joku tämmöinen Tile Manageri, joku, en muista mikä, mutta siinä on mun mielestä 4 vaihtoehtoa niitä. Ja nykyään on muuten Mate ja sitten on kanssa se Kinnamoni. Se, ja sitten siellä kysytään, mikä tietokanta on. Itse asiassa on vaan se, siellä ei kysytä, minkä tietokannan sä haluat. Siellä on vaan se, että haluat sä asentaa tietokannan, mikä on Postgre. Ja se on niinku, sekin on mennyt yksinkertaiseksi. Se on mennyt liian yksinkertaiseksi sielläkin, mutta sitten taas ajatellaan sitä Debianin yleensä asentaa ne, jotka niin kuin osaa nämä rulianssit, poistaa turhat ja asentaa ne, mitä haluaa, mut se on vaan niin kuin niin tyhmää, että ei anneta sitä optiota enää sieltä, että valitse itse, vaan kaikki vaan menee. Tavallaan niin kuin joku muu on päättänyt, että minkälainen se asennus on sen jälkeen, kun sä olet asentaa, minkälainen se käytti se on ja miten se toimii, kun se on asennettu. Ja tällaista siis Linuxissa ei ennen ollut aikoinaan, siis ei ollut. Ja siksi tämä on niin kuin mun mielestä aivan niin kuin käsittämätön suuntaus. Et se on niin hassu, että niin kuin nördit itse, varsinkin justiin Debian puolella, niin siellähän kehittäjät on oikeasti nörttejä. Niin siellä on päässyt vallalle tällainen niin kuin, mitä vähemmän säätämistä, niin sen parempi, että mä vaan pääsen sitten nopeasti töihin. Että mä haluan tehdä sellaisen järjestelmän, että pääsee nopeasti vaan tekemään sitä jotain hommaa, että ei sitten enää tarvitse säätää näiden juttujen kanssa. Niin se on niin älytöntä, että se tulee nörttien niin kuin suusta. Että siellä jostain syystä ihannoidaan tällaista niin kuin perustyöläistä, eikä enää niin kuin sitä, että tämä järjestelmä tehdään sellaiseksi, että jokainen voi luoda siitä heti asennusvaiheessa omanlaisensa. Se on niin outoa, että miten tällainen niin kuin, tehdään niin kuin tällaiselle kiireelle työläiselle
tietotyöläiselle niin kuin paketti ja unohdetaan sitten oikeasti niin kuin se semmoinen elämäntapa oikeastaan, että niin kuin se on niin outo, että niin kuin nykyään halutaan vaan laittaa läppäriin Debian asennus ja se on sitten sillä hyvä ja sä voit tehdä kaiken saman tien. Ja se ei ollut ennen niin. Että niin kuin ensinnäkin niin kuin siinä myöskin niin kuin arvostettiin sen käyttäjän älykkyyttä, eikä vaan sitä, että se pääsee nopeasti tekemään jotain Exceleitä Linuxissa. Niin kuin justi esimerkiksi tämä LibreOffisen pakotettu asennus melkein joka ikisessä distrossa tällä hetkellä. Aivan käsittämätöntä. Että siellä on niinku tämmöisiä juttuja. Ja sitten on jotkut KDE-livet on jätetty pois kuitenkin. en mä tiedä, siis tämä liian yksinkertaistaminen. Ja itse asiassa Gnomeissa, kun sä asennat Gnomein, niin siinähän on just tämä yksinkertaisuus, niin kuin sehän on ihan huipussa. Et tehdään sitten niin yksinkertaista vaan, että oikeastaan kaikki niin kuin nippelit ja nuppelit otetaan pois. Sulle ei anneta niin kuin enää niitä, vaan sun pitää osata mennä itse asentamaan niin sanottuja lisäosia, extensioneita. Ja sitten niin kuin siitä sä voit rakentaa sen. No se on ihan kiva sillä tavalla, että se on niin kuin tyhjä, että sinne ei tungeta mitään, mutta niin kuin se, että se designi siihen kehitykseen, että se kehitysdesign on sellainen, niin kuin, että yksinkertaisuus edellä, niin siitä pitää päästä pois. Siis niin kuin tietokoneen pitää saada olla tietokone, eli monipuolinen ja siten hyödyllinen moneen tarkoitukseen. Ja jos niin kuin sulta otetaan optiot pois sen takia vaan, että tämä on yksinkertainen, nopeasti pääsee käyttämään, niin vaikka se kuulostaa tuollaisena niin kuin aika kivalta idealta, joo, mutta siis kun se käytännössä on sitten sitä niin, että oikeasti sä joudut säätämään sitä eri, niin kuin omanlaisessa sitten myöhemmin. Eikö se olisi parempi, että se tehdään sitten siinä heti, kun se asennetaan? Mutta joo, tämmöinen rakeus, en mä tiedä, oliko tämä nyt mikään rake, mutta niin kuin ajatuksia tuosta, kun mä nyt aika paljon kuitenkin Linuxin kanssa pelaan ja asentelen, niin mua tosiaan ärsyttää se, että tämä niinku, tää ruljanssi on tehtävä joka asennuksen jälkeen, ja mä en mielellään sitä tekisi. Se olisi niin hyvä, että pystyisin tekemään jonkun skriptin, millä mä vaan asennan ne, mitä mä haluan, ja tietenkin nyt sanotaan, että voitan se tehdä sellaisen. No niin, voin tehdä, joo, tietenkin, joo, että mä teen oman tavallaan distron, johon mä omat ohjelmat ynnä muut. Mutta sekin on sitten se, että siellä on vaan ne omat ohjelmat. Mitä jos mä haluan joskus muuttaa sitä? No sitten mä teen sen koko hemmetin paketoinnin uudelleen, ja sitten mulla on joku ikivanha iso, missä joku ikivanha käyttis. Että niinku ei, kun se pitäisi olla se, että se asennusohjelma antaa sun tehdä ne jutut, ettei se tuu myöhemmin eteen, niin se olisi niinku se ihanne. Että pitäisi palata vähän taaksepäin ja nähdä se tilanne sellaisena, että se, että pitäisi olla kiire asentaa niinku joku käyttöjärjestelmä, että sen pitäisi olla silleen äkkiä pois alta juttu, kun se on kuitenkin kaikista tärkein asia sulle tietokoneessa. Se käyttöjärjestelmä on nimittäin vaan muutakin kuin vaan se joku kerneli siellä, että niin kuin, kun se koostuu ohjelmista, niin ne ohjelmat pitää olla valittavissa. Joo, en mä tiedä. Jakakaa mielipiteenne tekin tästä asiasta. En tiedä. No niin, no joo, mutta joo, täältä tähän.